Titanic, rautavuori, Titanic, rautavuori, maine. Okkinen, onko puistuksia? Onhan se siellä puistuksia. Asi vetäisit tämänkin tämmöksi tyngyksi, niinku minä sanoin. Niin mä vetää sitten. No niin, se on hyvä. Jätän tuosta, mun mielestä me päästään tuosta tätä käveltitä pitää. Jätä täältä, Mitä pelot? Huomenna vasen! Valpi päällä ei vähempää, ja itse suunnan määräsin. Elämä en katsonut lähempää, vai sokeasti häräsin. Ja missä soi aina sinne näin, niin kuin se varmasti mitään näin. Täysin valpi päällä ei vähempää, ja siinä olla saimme Titanic. Rautavuori, Titanic, rautavuori, maine kauas takautui. Sen edessä ihmismieli antautui. Ja minä olin Titanic, jättiläinen Titanic. Äärimmäinen, ainoinen kultainen, ja uskoin, että oisin tässä ainutkertainen. Sinä olit jäävuori meressäin, se oli Titanic. Laskuusen perissäin, nyt oli Titanicin yö. Mä majoisin mitä tahansa tein, jäät sun ja aloiksi ympärilleen. Syvyys olet ääretön meressäin, on sinun ikuisesti. Tää kyllä tästä ottaa Snapchatin. Käykö kuumana? Käykö kuumana? Eikä. Kaverikuva. Joo. Nyt kaikki kysyy, missä vitu se tuot? Tähän täällä on. Onko täällä sitä geopaskaa? Häh? Onko täällä sitä geopaskaa? Ei kai. Ui vittu, kello on 2, mun piti vittu 2 olla sinne mun kummilluun. Uutta videoa metsän seimaksessa. Pitää laittaa. Titanic.